Miksi yliopistot pitäisi huomioida työelämän tarpeet? Miksi yliopiston pitäisi huomioida työelämän tarpeet? No ehkä sen takia, että yliopistojen täytyy kiinnittyä yhteiskuntaan myös jollakin tavalla, ja yhteiskunta tarvitsee yliopistoja. Kyllä mä niin kuin näkisin sen, että mä lähestyisin sitä asiaa ehkä niin kuin sivistyksen kautta, ja se sivistys työelämässä, niin se on ehkä parhaimmillaan näiden yliopistojen ja työelämän rajapinnassa syntyvä juttu, että sitä ei voi tavallaan, yliopiston tehtävä tietysti on vaalia sivistystä Suomessa, mutta se, että se tulisi yksin sieltä suunnasta, se keskustelu, niin se ei ehkä toimi. Mikä on sun mielestä työelämän lähtöisen oppimisen yliopiston suurin haaste tällä hetkellä? Suuri haaste on ehkä se, että nämä on aika erillisiä maailmoja usein. Et työelämä katsoo, ainakin Suomessa katsoo asiakkaiden tarpeita, ja yliopisto taas heillä on oma sivistystehtävä. Ja nämä on pikkusen välillä ristikkäisiä tarpeita. Mutta ovatko ne vielä? Eikö tästä ole puhuttu jo niin paljon ja niin kauan? Eikä niiden pitäisi olla. Kyllähän työelämä tarvitsee työelämäsivistystä kanssa. Ja kyllä yliopiston täytyy kiinnittyä myöskin tähän työelämän maailmaan. Eli yliopistolla on myös rooli katsoa peiliin ja miettiä vähän, miten se on itse toiminut? No, ehkä joissakin asioissa. Toisaalta yliopiston tarvitsee vaalia sitä sivistystehtävää kanssa. Se on erittäin tärkeä. Se on tärkeä meidän koko yhteiskunnan kannalta, ja voisi sanoa jopa ehkä, että tärkeämpi kuin työelämä. Oi! Mun ajattelussa työelämä, yrityselämä, talouselämä, se tuottaa resursseja meidän demokraattista yhteiskuntaa varten, jossa sivistystä pidetään tärkeänä asiana.